danar. Perkele!
Ritelin autokatsastus, hyvää huomenta. Voi vittujen kevää! Satana! Voi vittu! Oo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Haista paska! Painu helvettiin. Oot sä melkoinen seppä, jos sä teet jotain naimista saa. Jumalauta! Mene vittuu! Ei täs tuu mitään. Ei täs tuu jumala poikasi eikä mun ihan. Tähän auto on valmis paalattavaksi. Ei tällaista kannata edes korjata. Niin. Voi vittujen kevää! Thank you.
Voi vittujen kevää! Voi saatana! Jumalauta! Perkele! Jumalauta! Thank you.
Sähtänä! Nah, I don't know. No. Green or girl? Oot sä melkoinen seppä, jos sä teet jotain naimista saa. Voi vittujen kevää! Painu helvetti! Ei täs tuu mitään. Ei täs tuu jumala poikasi eikä mun ihan. En mä tiedä mitä mä sanon. En mä pysty enää sanoa mitään. Voi vittu. Tää on niin vaikeeta tää vittu elämä. Ainakin autokatsossa minun on niin vaikeeta. Jumalauta! Perkele! Voi vittujen kevää!
vitun dorka.